Mitä? Onko se pizzamies? Ei, kun tää on tää kripsijävä. Tuutte sitten tänään. Okei, no. Okei. Okay. Sekka. No niin. Joo, tervetuloa vaan, tulkaa peremmälle. Hei! Morjesta, me ollaan Lakko ja Herpa. Tervetuloa meidän ensimmäiseen yhteiseen kotiin. Ensimmäisenä kun saavutaan ulko-ovesta sisälle, niin tässä on heti vasemmalla tämmönen houkuttelevan näköinen viimeisintä designia. Kyllä, tää on tätä niin tummaa graniittia. Tää on itse hankittu tuolta Perun kallioista. Perun sanani, ei ookaan sieltä. Tää oli tää, kun me muutettiin. Ollaan rehellisiä. Mutta meidän upean hyllyn päältä löytyy jotain, mitä me ollaan oikeasti tehty. Jotkut saattaa muistaa meidän Slime-videon. Ensinnäkin aivan mahtavaa työtä olemme tehneet. Hän on täällä edelleen. Hän näyttää älyttävämmälle kuin koskaan aikaisemmin. Mutta hei, kiitoksia paljon teille, kun keksitte hänelle upean nimen. Kiitos tästä. Hänellä on oma paikka tässä niin kuin heti oven vieressä. Mm. Kaikki haistaa tämän ihanan tuoksun, mikä tästä lähtee. Kyllä semmonen palannut karva, liima, sylki. Joo, siinä on pyhä kolminaisuus, joka aiheuttaa jokaisen tänne tulleen ihmisen transsiin. Pääsee tähän niin kuin lukaalifiilikseen, mitä täällä on. Nimenomaan. Tähän on selit. Seuraavaksi hyllypäätä löytyy totta kai passi, ei voi koskaan tietää milloin pitää paeta maasta. Sen lisäksi meillä on myöskin käsisammutin. Kyllä. Koskaan ei voi tietää milloin pitää paeta liekkejä. Tätä me tuskin tarvitaan ikinä, ainakin toivottavasti ei tarvita. Mutta se on hyvä olla. Noin. Ja noillahan ei sitten leikitä. Anna mäkin vähän. Sitten meillä on tää totta kai puhelin ja me itse asiassa mä en ole ihan varma, että mihin tää niinku menee, tää linja, mutta luultavasti tää menee ulos. Joo, ulko-ovelle. Jokaisessa kyllä miljoonan arvoisessa talossa täytyy olla tämmönen puhelin. Kai täältä meiltä löytyy kello. Täällä voidaan pitää siis nyrkkeilymatseja. Ja sit lähtee. Joo. Mun ei kannata lähteä tähän. Sitten meillä on totta kai pitää olla laseja. Meillä on kaikki kipot ja kupit ja kaikki tarpeellinen. Sitten on vielä kaapin sisältö. Kaappihan on siis liukuovellinen. Täältä löytyy muun muassa värejä, jos tarvitaan vielä uudestaan joskus. Joo, lumivärejä. Sitten meillä on täällä Askeglit! Active life. Me ollaan valmiita tähän Hollywood-elämään täällä. Mutta ollaan myöskin valmiina seuraavaan kesään. Oi, kesän hittituote. Kyllä. Ei koskaan kyllä hitissä, mutta aina yhtä perseestä. Siinä oli meidän lipasto. Siirrytään eteenpäin. Seuraavana, kun eteisestä ollaan liikuttu eteenpäin, niin päädytään meidän toimistotilaan, josta löytyy muun muassa meidän pöytä. Ja sen lisäksi löytyy meidän VR-laitteet. Ja meidän kapulat. VR-kamojen lisäksi täältä löytyy läppäriä ja meillä on kaikki mitä me tarvitaan, että pystyy käyttämään vähän kaikkea. Mitä mä voin sanoa? Se on vaan pöytä. Mut se on meidän pöytä. Ja kestää ihan mitä vaan. Helsinki kun räjähtää, niin tää on ainoa mikä jää. Mitäs niillä on? Mitä on sammua? Mennään eteenpäin! Seuraavana liikutaan sinne, missä taika tapahtuu, eli makuuhuoneen puolelle. Tai oikeastaan meillä ei ole minkäänlaista makuuhuonetta täällä, vaan meillä on tämmönen japanilaishenkinen kapseliratkaisu täällä. Mun oma kapseli, se on lukollinen, löytyy täältä yläpäästä, mulla on yläpunkka. Talvella varmasti ihan hemmetin kylmä, mutta tälleen syksyllä vielä niin menettelee. Ja täältä löytyy totta kai tiivisteet ja siellä on kaikki johdot. Muun muassa näkyy puhelimen latausjohdot, sun muut. Tykkää todella paljon. Voisi olla ehkä vähän tilavampi, mutta on tosi ergonominen ja hyvä ratkaisu. Halpa varsinkin. Mitäs siellä alhaalla? Täältä alhaalta multa löytyy nyt ensimmäisenä, kun painellaan tonne sisätiloihin, niin tässä mulla on yövalo. Mä en saa hirveän hyvin unta ihan pimeässä. Täällä alapunkassa, niin hei, et saa esitellä sitä. No, voin mä esitellä. Ei mitään. Mitä noi oli? Onks ne vanhat omistajat jäänyt? Ei, kun ne on pumpulia mun patjasta. Aa. Mutta täällä, kuten hommat voisi niin sanotusti sanoa, että menevät putkeen, niin minä yövyn täällä. Täällä on kylmä joka päivä, joka vuoden aika. Ainut, mistä mä oon vähän valittanut isännöitsijää, niin maadotus. Mä en saa sähköä tuon. Sulla on kumminkin tuo oma vessa tossa sinne putkeen. On, mutta sitten kun Netflixiä ei voi katsoa, pelkkää chilliä. Siirrytään eteenpäin. Siirrytään tänne nurkkaukseen, josta meiltä löytyy kasveja. Suoraan Ecuadorin sademetsästä hankittu tänne tämmönen happia tuottava kasvi. Totta kai, että happitasot pysyvät ylhäällä ja korkeana. Korjaan sen verran, että siis ikää Espoo.
Ikea Ecuador. Se on kasvi ja sillä on ruukku. Seuraavaksi meillä on täällä tämmönen yksi sohvapalanen, koska ei me enempää tarvita. Meillä on myöskin kaksi ohjainta ja me ollaan pelattu tässä nyt kaikenlaisia pelejä. Kyllä. Tässä on koettu ilon, surun ja varsinkin kauhuhetkiä. Ehkä hivenen jopa liikaa. Me ollaan kovia pelaajia. Aloittaa. Mitä? Eihän! Kato, tuplaklikki. Arvaa, miksi mä näin hyvä. Se johtuu tästä kasvista. Tää on ekvadorilaista. Voi vii. Siirrytään seuraavaan. Eikä tietenkään me voidaan ohittaa meidän jääkaappia. Pelkkää hyvää tavaraa täynnä. Virkistävää, juotavaa, ei voi olla liikaa. Seuraavaksi siirrytään seuraavaan osaan, josta löytyy metsä, jota sitä Salminen ei voittanut. Tietäessä valitettavasti. Mutta oikeastaan ei haittaa yhtään, koska nyt me saadaan pitää tää kaunokainen itsellämme täällä. Me parempi meille. Mitäs olit niin huono? Lällällä. Onko toi nyt kivasti sanottu ihan oikeesti? En mäkään niinku oo sulle tommonen. Anteeksi hirveesti. Tuu käymään, täällä on raikas ekvadorilainen happi-ilmasto. Jos haluat nyt kukaan ei enää halua tulla tänne. Ole hiljaa. Jos haluatte elävettää elämäänne, niin tulkaa ottamaan täältä aimo annos happea. Sitä tarvitsee kuitenkin jokainen ihminen. No niin. Mut se siitä kasvista, se siitä hapesta. Nyt täältä löytyy totta kai kuvausvalo. Meillä pitää olla yhtä loistelias asunto, mitä me ollaan. Hmm. Koska en mä tiedä, enää riitä kattaa meidän egoa. Täältä meiltä löytyy lakkoliina, hattu. Miksi on täällä? Hän vietti yön täällä. Hetkinen. Mut sähän vietit kans yön täällä. Niin vietin. Mennään eteenpäin. Niin kuin jokaisella kermaperseporvarilla on tapana, niin mekin myös pelataan golfia. Kyllä. Tosin me pelataan sitä söpöillä pehmoleluilla. Tää golfi on kuitenkin parhaimmillaan kaksin pelinä. Tää oli ihan paskavitsi. Tää oli tosi paskavitsi. Älä kuvaa näitä koko ajan. Jos sä luulit, että tää on tässä, niin ei todellakaan. Nimittäin paras on vielä näkemättä. Meitä löytyy tää nimittäin myöskin kolme mustaa penkkiä. Ja meitä on kaksi. Et mieti sitä. Meillä on, tiiätsä, meillä on mitä heittää. Mulla niin on kaksi. Mä luulin, että meillä oli vaan niin paljon rahaa, että me voitiin ostaa toinen kanssa. Niin on. Sitten kun oot lopettanut taputtamisen ja selvinnyt näiden penkkien ylistämisestä, niin siirrytään meidän oikeasti seuraavaan huoneeseen. Nimittäin meitä löytyy WC numero 534. 533 muuta WC:tä on sijoitettu muualle tänne meidän asuntoon. WC:ssä on kiva keltainen väritys, valotus. Kaikki toimii. Meillä on saippua, se on mildiä, me ei käytä mitään muuta. Ei mitään mediumia, ei mitään hottia, vaan pelkkää mildiä. Sitä mietitöntä paskaa, mitä saa. Mä en ihan varmaan sitä saippua. Meidän WC:stä löytyy kaikki tarvittava, mitä ikinä voikaan tarvita. Meillä on vessaharjat. Tässä on paskaa. Onko? Oliko siinä paskaa? Sinne ei palata enää. Sitten totta kai meiltä löytyy myöskin sähköskeittilauta niin kuin jokaiselta itseään kunnioittavalta Casey Neistatilta löytyy. Ja siis hei, kiitos kysymästä. Totta kai voin näyttää, mitä täällä ajetaan sisätiloissa, mitä ei todellakaan kannata tehdä. No seuraavaksi päästään siihen meidän nurkkaukseen, jossa löytyy meidän roskis. Siihen tuli ihan sairas lommi, kyllä. En mä nyt ala suostu tähän, että tää maksaa kuitenkin, mitä tää maksaa? Joku kympi. Ja tää on ihan soikee. Näyttää aika hyvälle nyt. Me saadaan häätä täältä ihan just. Jos me ei saada, niin se on ihme. Luonnollisesti meillä on myöskin poistumismerkki. Koska siis turvallisuus on kaikista tärkeintä tässäkin asiassa. Pitää aina muistaa, mistä löytyy se ovi, mistä me päästään pois mahdollisimman pian, kun tulee paska video tehtyä. Tiedätkö mitä meidän kämppä on tutkittu? Ei meillä oo enempää mitään täällä. Tää on niinku tässä. Onko se 10 minuuttia? Onko se? Niin. Jussi, onko tää 10 minuuttia vielä? Jos tää ei oo 10 minuuttia, niin lisää tähän mut laulamassa suihkussa. Kiitos Jussi. Jättäkää tykkäystä, menkää katsomaan muita videoita. Nähdään ensi videossa. Tämä käy, ei oo saatana sorkee. Yeah, Jeesus city. I'm not